tulee kolme. Yhdessä se helppo. Saksa tai yksi. Pitäisen musta suhkureikä. Ja pittava sen eri kirraa ämpyli paha suhku. Tässä viisi. Jarru lyhyt vasen viisi. Lyhyt vasen plus. Kolme. Nyt vasen laita neljä. Oikein hoiva. Ja pittava sen K aukee. Ja K lyhyt M. Kaksi nippyä täys. 121. Oikee loiva aukee. Jatkuu 6. Oikee eri. Ja pitkä vasen eri. Lopussa yli. 6. Hämää vasen M. Ja oikee M. Aukee. 81. Vasen eri kirra K. Vapeneen. 6. Oikee täys. Tätä alas. Oikee eri kapeen. 6. Vasen loiva silta. Ja oikee täys yli. 8. Oikee plus ylös kapeen. 4. Oikee täys. 4. Lyhyt vasen helppo jatkuu täys yli. 5. Oikee täys. 101. Rytty. Lyhyt vasen helppo. Jarru. 8. Lyhyt vasen plus kapeen. Oikein K yli 5. Oikein K yli kirraa. Ja hämää pitkä vasen nopee. Aukee 3. Vasen loiva yli aukee. 8. Oikein täys ja vasen täys yli. 8. Sirun pitkä vasen K yli. Kapee. Aukee lopusta. Kata alas. Ja oikein M pitkä. 3 lyhyt vasen plus. 7. Lyhyt oikee loiva 5. Pitkä oikee eri. 7. Nyppy oikee täys. 8. Jarru nyppy 120 alas. Lyhyt vasen heti oikee loiva 3. Vasen nopea alas tehneen. Ja sairaan pitkä oikee loiva. Ja 4. Oikein kuuka menee pehmeen. 120 yli alas. Vasen miinus reikä. Ja loiva. 6. Lyhyt oikein eri ylös. 8. Oikein K ylös kirraa. 101. Pitkä vasen eri yli. Keventää aukeen. 6. Nyt oikein laita ja lyhyt vasen M. Tukku kapeen. 8. Lyhyt oikein helppo suukko ja pirun pitkä vasen täys. 81. Pikkunen 4. Lyhyt oikein eri yli sisässä. 8. Lyhyt oikein loiva yli. 4. Vasen M. Kirraa pitkä K. 4. Pitkä oikein nopeen. Lopussa yli. 3. Lyhyt vasen loiva ja oikein idä. Risteys ehkä mutaa. 3. Oikee loiva yli. 2. Lyhyt vasen M. Kapee. 8. Pirun pitkä vasen. Eri. 2. 4. Lyhyt oikee loiva jatkuu. Lyhyt eri. Paha suppu. Ja vasen helppo. 100. Nypyltä. Vasen eri. 180. Nyppy hyppää 121. Lyhyt vasen eri, paha suppu. Jatkuu helppo 5 yli. Oikein koo. Kirraa, nopee, kapee. 6. Lyhyt vasen loiva. 8. Lyhyt oikee loiva yli, älä kapee. Ja vasen loiva aukee lopussa. Jatkuu täys 6. Lyhyt oikee loiva suppu. Ja pitkä vasen helppo yli. Jarru 7 alas, vasen miinus pehme. 3. Oikee K. Aukeen. 3. Lyhyt vasen eri yli pidä. Ja oikee vasen loiva. 6. Oikee eri sisästä. 4. Vasen helppo 4. Pirun pitkä oikee plus yli. Aukeen. 4. Pitkä vasen miinus ylös.
Satan. Ja oikein täys. Satan. Odota. Nyppy lyhypasen helppo. Älä. 120. Nyppy oikein loivakin raeri sukku. 101. Vasen eri ylös. Irraa äänä. 3. Hämää. Oikein ääntyni. Jatkuu. Loiva 6. Vasen täys yli. 150 yli. Lyhyt oikein helppo 3. Viru pitkä vasen miinus. 4. Oikein loiva kirraa M. 2. Vasen nopee kapee. 4. Vasen eri sisästä. Viisalas oikein serko. 3. Pitkä vasen eri kirraa sumppu. 81. Oikein plus paha älä. Ja viru pitkä vasen M yli. 3. Lyhyt oikein loiva yli ja vasen eri. Ja pitkä oikein eri yli kapee. 8. Oikein täys yli 51. Oikein loiva yli. Aukee 5. Lyhyt oikein M yli viettää. 101 alas. Vasen M. Ja lyhyt oikein loiva yli. 7. Oikein helppo jarru 5. Vasen loiva ja oikein K. Sumppu. 120. Odota. Lyhyt oikein K yli kapee. 71. Alas. Vasen K. Jatkuu 4. Pitkä vasen plus. 3. Lyhyt oikein plus. Pikku sumppu. 3. Nyt 2. Lyhyt oikein M. Sumppu. 4. Vasen oikee loiva. 6. Oikee helppo. Ja vasen loiva yli aukee 5. Lyhyt vasen helppo yli. Huomio 120 alas. Lyhyt oikee K viettää. 8. Oikee helppo. Älä. 8. Lyhyt vasen plus yli. Viettää. Ja loiva alas. 100. Oikein eri pidä ja hämää. Lyhyt vasen K. 3. Oikein M aukeen. Ja vasen helppo yli. 6. Vasen helppo ja oikein eri. 8. Vasen K. Jos. Ja lyhyt oikein M yli. 101. Vasen loiva suppu kapee ja oikein loiva älä. Aukee. Maali. Oli vähän liukas. Oli vähän. Mutta lasten lipulla päästiin. No joo. En mä mennä, että se vois pinnata siitä, mutta... Kyllä se vähän tuntui siltä, että näin voi käydä. Mutta hyvin tökkäs sieltä. Joo, talvella ajasta. Venkka tökkää.